Puoli tuntia ollut auki, niin 2 asiakkaan kanssa tuossa olen jo keskustellut ja jakanut yhteystiedot esitteineen, että ihan hyvä ensimmäinen puolituntinen. No yllätti kyllä meidät silleen, että on näinkin paljon porukkaa, yrittäjiä paljon ja sitten musiikit on hyvät ja tälleen, että ihan hyvä tunnelmakin on. No totta kai tullaan, kun on paikalliset messut, niin halutaan nähdä mitä täällä on. Ja täällä on enemmän näköjään näytteleasettajia kuin viimeksi ja isojakin näytteleasettajia. Meitä kiinnostaa heinolaiset yrittäjät, mitä Heinolassa tapahtuu tänä päivänä. Sitten se, että käytetään tätä Vierumäen areenaa tässä, niin se on musta hyvä. Tuossa Säletissa niin olen viettämässä viikonloppua ja kun tässä vieressä on, niin ihan ajattelin käyttää hyväkseni. Heinolasta ollaan ja ihan lähti kiinnostaa mitä yrityksiä täällä on ja näkee ja tietysti vähän tuttaviakin on täällä, niin moikkaamaan samalla niitä. Ja en ole täällä ennen nähnyt näitä tällaisia messuja. Joskus on varmaan Heinolassa ollut, mutta en ole käynyt niissä. No oikein positiivinen kuva, että hyvät ne oli viime vuonnakin ja nyt näyttäisi, että on vähän isommat vielä kuin viime vuonna. Niin tämähän on loistava paikka. Tänne tulee ympäri maakuntaa väkeä ja eihän tämän parempaa paikkaa esittäytyy voisi ollakaan. No on itse kävellyt täällä vähän ympäriinsä ja sitten tavannut tuttuja täällä ja kaikki on sanonut, että jotenkin on sellainen lepposa tunnelma, että ihan jees, tosi hieno juttu.